aamupäivän ainoa ei-THL-läinen Juha-Pekka Lauronen Helsingin yliopistosta, joka on lupautunut kertomaan heidän tätä tutkimushankkeestaan koskee alkoholiteollisuuden viestintästrategioita. Kerrot varmaan hankkeesta pari sanaa yleisemminkin. Ole hyvä. Joo, tosiaan päivää kaikille. Tohtori kouluttava Helsingin yliopiston sosiaalipolitiikasta ja tätä tutkimushanketta johti Heikki Hiilamo. Joo, kiitos. Ja se toteutettiin tämmöisen tutkimusryhmänä, jossa mä olin vastuullisena tutkijana ja sitten siinä oli pari assistenttia mukana. Ja mä nyt kerron teille pääpiirteissään tästä tutkimuksen taustasta ja toteuttamistavasta ja tuloksista. Niin, ja tosiaan tätä rahoitti alkoholitutkimussäätiö, että kiitos heille. Ensinnäkin lähtökohdista. Meillä oli tässä tarkastelun hallituksen valmistelut alkoholimainonnan rajoittamiseksi vuosina 2007-2015, eli kahdella eri hallituskaudella. Ja tuolla esillä oli jo pitkälle meneviä toimia mainonnan rajoittamiseksi, erityisesti mielikuvamainonnan rajoittamiseksi, mutta tämän prosessin kuluessa tähän tuli kuitenkin isoja muutoksia, sillä hallituksen esitys alkoholin ulkomainona ja sosiaalisessa mediassa tapahtuvan mainonnan rajoittamisesta hyväksyttiin eduskunnassa alkuvuodesta 2014, ja sen mukaiset rajoitukset tuli voimaan tammikuussa 2015. Toisin sanoen tämä mielikuvamainonta jäi tästä pois. Se, mihin me keskityttiin tässä tutkimuksessa, oli tämä alkoholiteollisuuden lobbausstrategiat tässä sääntelyprosessissa 2000-luvulla. Ja meillä oli tutkimuskysymyksenä, että millaisia strategioita alkoholiteollisuus on käyttänyt Suomessa mainosrajoitusten vastustamisessa. Ja toisena kysymyksenä, että onko nämä strategiat ollut jonkinlaisessa yhteydessä kansainvälisen alkoholiteollisuuden strategioihin ja millä tavalla. Keskiössä meillä oli hallituskauden 2011-2015 alkoholimainon rajoittamista torjuva vaikuttaja viestintä. Ainoastaan me käytettiin tässä haastatteluita, jotka tehtiin vuoden 2015 aikana. Ja me haastateltiin tähän käytyyn keskustelu ja valmistelu osallistuneita tahoja, poliitikkoja, virkamiehiä, teollisuuden toimijoita sekä tutkijoita ja nimenomaan ensikäden tietoa omiavia ihmisiä. Lisäksi me kerättiin tausta-aineistoa, media-aineistoa ja asiakirja-aineistoa, jonka avulla me sijoitettiin tämä pääaineistosta nousevat havainnot alkoholimainontaa koskevaan julkiseen keskusteluun ja päätöksentekoon. Me käytettiin tässä meidän analyysissä tällaisena teoreettisena kehikkona Emily Sävel ja kumppaneiden luokittelu alkoholiteollisuuden vaikuttamisstrategioista mainonnan sääntelyssä. Emily Sävel ja kumppanit luokittelee tällaisia strategioita kuin informaation vaikuttaminen, joka tarkoittaa tällaista suoraa ja epäsuoraa vaikuttamista päätöksentekoon, tällaista perinteistä loppausta. Sitten tukijoukkojen muodostaminen, joka tarkoittaa siis alkoholiteollisuuden sisäistä ja ulkoisten tukijoiden välistä yhteistyötä. Rajoitusten vaihtoehtojen toteutus, joka siis viittaa tällaisen niin kuin alkoholimainontaa säätelemättömiin aloitteiden suunnitteluun, eli terveysviranomaisten vastakkaisten poliittisten suositusten vaihtoehtoja. Ja sitten laillisuus, jolla pyritään poliittisen toimien laillisuuden kyllä kyseenalaistamiseen yleensä niiden haittavaikutuksilla.
Ja viimeiseksi taloudelliset houkuttimet, ehkä tärkeimmät sponsorisopimukset, joissa voidaan uhata muun muassa vetäytymisellä. Me käytettiin tästä tukena tällaista teoriaohjaavaa sisällön analyysiä ja tätä kehikkoa siinä apuna. Ja meidän aineistosta keskeisimmäksi nousi informaatiovaikuttaminen ja tukijoukkojen muodostaminen, viitaten tähän Emilie Savelin ja kumppaneihin. Ja tämä informaatiovaikuttamisella me tarkoitetaan informaatiostrategiaa, jolla pyritään luomaan uskottavia asialistoja ja argumentteja virkamiehiä ja poliitikkoja varten, ja jolla pyritään levittämään tätä tietoa hyödyntämään henkilösuhteita ja mediaa. Tukijoukkojen muodostamisella me viitataan teollisuuden ja sen intressiryhmien väliseen yhteistyöhön ja julkiseen mielipiteeseen vaikuttamiseen. Loppauksella me yksinkertaisesti viitataan vaikuttamiseen hallituksen lainsäädäntösuunnitelmiin kaupankäynnin riskien pienentämiseksi. Ja me myös hyödynnettiin kevyesti tässä tutkimuksessa David Lowryn ja Virginia Crane tällaiseen yhteenvetoon perustuvaa neopluralistista näkökulmaa, joka kiinnittää huomiota tällaiseen niin kuin, tilannesidonnaisiin resurssitaisteluihin loppauksessa ja päämäärien moninaisuuteen ja päätöksenteon ennakoimattomuuteen. Ja siihen vaikuttaa yleensä ihan kontekstissa jokaisessa erilaisessa keississä se, että minkälaisia etuja eri ryhmillä on ja näkeekö ne yhteistyön kannattavaksi ja niin poispäin. Tästä informaation vaikuttamisesta me löydettiin noin 4 erilaista taktiikkaa. Ensimmäisenä voidaan puhua ihan vaikuttajaviestinnästä ja etujärjestöpolitiikasta. Erityisesti me havaittiin, että Panimoliitto on noussut esiin tällaisena aggressiivisena loppaajana ja vaikuttajaviestinnällä Suomessa viime aikoina. Toiseksi me havaittiin, että työryhmät, eli hallituksen asettamat työryhmät on nykyään erittäin vakiintunut tapa alkoholipoliittisen lainsäädäntöön vaikuttamisessa. Elinkeinoelämällä on ollut huomattavia edustajia ja huomattava määrä edustajia työryhmissä. Kolmanneksi valiokuntalausunnot, joilla me tarkoitetaan asiantuntijalausuntoja antamista lainsäädäntövalmistelijan valiokunnille. Voidaan sanoa, että eduskunnan vallankäytössä huomattava osa tapahtuu näissä valiokunnissa. Ja että se on tavallaan tämmöinen perinteinen suora informaation vaikuttamisen tapa. Ja sitten viimeisenä, mutta ehkä merkittävimpänä, tilaustutkimukset. Alkoholitollisuus on hyödyntänyt alkoholitutkimuksen erikoistuneita tutkimusorganisaatioita ja tutkijoita kehittääkseen vastakkaista tietoa poliittiseen päätöksentekoon. Ja vastakkaisella tarkoitan nimenomaan terveysviranomaisiin nähden vastakkaista. Muun muassa Panimoliitto on tilannut Newsbrokers nimiseltä viestintätoimistolta noin 8 raporttia alkoholipolitiikan harhakäsityksistä. Ehkä kansainvälisissä yhteyksissä nousee enemmän esille nämä tutkimusorganisaatiot itsessään. Ja sitten tukijoukkojen muodostamisesta me havaittiin tämmöinen perinteinen pyöröovi-ilmiö. Eli huomattiin, että erityisesti Panimoliiton puheenjohtajien siirtymiset kokoomuksen palveluksesta Panimoliittoon. Ja voisi sanoa, että kaikki puheenjohtajat on jollakin tavalla meritoituneet kokoomuksen palveluksessa. Tästä on myös puhuttu julkisuudessa, että pitäisikö tätä rajoittaa jotenkin. Ja Suomessa siihen ei ole toistaiseksi ole minkäänlaista lainsäädäntöä. Toiseksi erittäin merkittävänä yhteiskunnalliset kampanjat, joiden tarkoituksena on korostaa alkoholiteollisuuden itsesääntelyä, muokata yleistä mielipideilmapiiriä teollisuuden tavoitteisiin sopiviksi ja kritisoida lainsäädäntöä. Ja erityisesti yhteistyö mainosteollisuuden kanssa on korostunut tässä. Ja samoin sosiaalisesta mediasta on tullut keskeinen kampanjoiden toteuttamisympäristö.
Lisäksi me havaittiin näiden yhteiskunnallisten kampanjoiden ja muun loppauksen yhteydessä, että alkoholiteollisuudella on erittäin tärkeät tällaiset kansalliset yhteistyökumppanit, eri viranomaiset, päättäjät ja kuluttajayhdistykset, muun muassa Olutliitto, mainosteollisuus, Jääkiekkoliitto. Ja tätä tukien me havaittiin myös, että kansainvälinen yhteistyö noudattaa tätä samaa kaavaa. Useat suomalaiset etujärjestöt kuuluvat näihin eurooppalaisiin kattojärjestöihin, jotka vaikuttavat muun muassa EU:n alkoholi- ja terveysfoorumilla. Esimerkiksi Panimoliitto kuuluu The Brewers of Europeen ja niin poispäin. Ehkä mielenkiintoisena pointtina on se, että kansallinen ja kansainvälinen yhteistyö on yhä enemmän sekoittunut keskenään. Ja voisi sanoa, että jos Suomessa on jonkinlainen kampanja käynnissä, niin tällainen keskinäinen viestintä ja tiedonvaihto on hyvin aktiivista. Näiden vaikuttamisstrategioiden yhteydessä me havaittiin tälleen nopeasti katsottuna tällaisia pääargumentteja. Keskeisenä itsesääntely. Alkoholiteollisuus pyrkii argumentoimaan, että sillä on kyky ottaa vastuu itsenäisesti esimerkiksi mainontaa koskevissa asioissa ja ristiriidoissa. Eri maissa on perustettu muun muassa sen mainonnan säätelyn elimiä, jotka on ihan yksityisiä. Sitten laillisuus, jolla yleensä viitataan nimenomaan sananvapauteen mainonnassa ja perustuslakiin. Kulttuuriset tekijät, muun muassa kansa ja trendit, esimerkiksi olutkulttuuri, kansainväliset juomatrendit vaikuttaa Suomeen, minkä takia ei tämmöinen mainonnan sääntely oikeastaan ihan turhaa. Yksilön vastuu omasta juomisesta. On olemassa vain joku pieni joukko alkoholin väärinkäyttäjiä, joiden mukaan alkoholipolitiikkaa ei pitäisi tehdä. Mainonnan vaikuttamattomuus on ollut erittäin keskeinen argumentti. Eli väitetään, että ei ole näyttöä juomisen lisääntymisestä, vaikka on paljon tutkimusta, joka osoittaa täysin toisin. Taloudelliset vaikutukset yleensä viitataan verotuloihin ja työllisyyteen, joka haittaa kansantaloutta. Voisi tällä yhteenvetona sanoa, että tässä tapauksessa teollisuuden suurin saavutus oli rajoitusten lykkääminen ja mielikuvamainonnan kiellon torjuminen. Ja ehkä tälleen niin kuin neopluralistisesta näkökulmasta katsottuna, niin tässä on ollut hyvin mielenkiintoisia käänteitä, koska esimerkiksi Panimoliitto ja JCDK teki yhteistyötä, mutta sitten toisaalta tämä nyt kääntyi sitten niin kuin tämän tätä yhtiötä vastaan, koska ulkomainontakielto tuli voimaan. Ja sitten me huomattiin, että poliitikkojen lobbaus on edelleen erittäin tärkeää. Nämä kokoomusyhteydet, eli poliittiset yhteydet, yhteydet Jääkiekkoliittoon, EU-tasolla jalkapalloliitot. Lausunnot ja kampanjat myös erittäin tärkeitä. Ja ehkä mielenkiintoisen pointtina alkoholiteollisuudella on ollut hyvin pitkälti samoja strategioita kuin tupakkateollisuudella. Ja myös jonkin verran yhteistyötä on pystytty osoittamaan tutkimuksen avulla. Ja sitten tällaisena erityispiirteinä, että pienikin markkina-alue voi nähtävästi olla kansainväliselle teollisuudelle merkityksellinen. Että meidän aineistossa tuli hyvin esiin tämä tällainen Ranskan mielikuvamainonnan täyskielon pelko. Nähtävästi tätä on niin kuin pyritty vastustamaan kovasti Suomessa ja siihen on myös kansainvälinen alkoholiteollisuus pyrkinyt vaikuttamaan. Ja sitten mä laitan lopuksi tähän vielä tämän meidän taulukon näistä strategioista ja taktiikoista. Voitko katsoa siitä? Tämä oli kokonaisuudessaan tässä, että jos on jotakin kysymyksiä, niin...
todella mielenkiintoinen yhteenveto asiasta, mikä osalle yleisöä on monin paikoin tuttu, mutta tämmöisenä kokonaisesityksenä harvoin kuultu. Olisiko kommentteja tai kysymyksiä Juha-Pekalle? Otto. Kiitos. Ihan mielenkiintoista vaan, että kun just mainitsit tuossa aika lopussa, että Euroopassa ne on nimenomaan nämä jalkapallo piirit, missä on sitten tärkeää tämä oluen mainostaminen, mutta Suomessa jääkiekko, niin osaatko sanoa, että miksi se on näin, koska eikö kuitenkin jalkapallo Suomessakin kuitenkin harrastetumpi laji kuin jääkiekko, ja sen ihan väärässä on? No tuohon siis mulla ei ole mitään niin kuin tieteellistä näyttöä aineistonkaan perusteella, mutta voisi sille ehkä arvella, että ehkä Suomessa on korostunut tämä jääkiekkokulttuuri, ja sit siihen on sitten ollut helposti sovitettavissa nämä alkoholiteollisuuden intressit, eli mainostaminen ja erilaiset tuet jääkiekkojoukkueille. Ja sitten ehkä sit Euroopassa on enemmän ollut sitten tämä jalkapallokulttuuri. Että tälleen niin kuin mä näkisin sen, mutta eihän tässä mikään estä, että siihen tulisi muutoksia tulevaisuudessa ja myös jalkapalloliitot alkaisi ottamaan tukea alkoholiteollisuudelta. Takavuosina vitsailtiin, että liigassa pelaa 9 kaljamerkkiä ja 1 kuohuviini, kun TPS:llä oli Elysee sponsorina. Oliko vielä kommentteja? Kysymyksiä? Jos ei, niin mennään ajoissa ja aikataulussa eteenpäin. Kiitos paljon. Kiitos. Ja vielä huomenna se, että tästä julkaistaan myös artikkeli Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä myöhemmin. Yllättäen tässä nimenomaisessa lehdessä. Ja artikkeli on siis hyväksytty jo tulossa. Seuraavana